Tervehdys! Kevät on jo pitkällä, elellään huhtikuun puoliväliä ja muuttolinnut on pitkälti menneet tästä jo ohitteen ja kaurispukitkin alkaa sarvet olemaan mallillaan. Sen myötä kevät on hyvinkin rauhallista aikaa, tutkaillaan riistan liikkeitä, seurataan vähän millaista elukkaa, millaisia määriä tällä alueella pyörii ja siinä loistava työkalu apuna on riistakamera. Lähettäviä riistakameroita on ollut markkinoilla nyt noin 10 vuotta ja sinäkin aikana kehitys on mennyt paljon eteenpäin. Alkuun piti käsin syöttää kaikki parametrit ja operaattorit sun muut systeemit ja hyvällä tuurilla sai jonkun kuvan sähköpostiin, mutta nykyään yleensä riittää kun skannailee QR-koodia ja se on siinä. Monenlaisia erilaisia sovelluksia nykyään jo metsästäjän työkalupakkiin kuuluukin. Koiratutkat, YMS, kaikki nykyään on erilaisissa softissa ja nyt myös riistakameravalmistajat on ruvennut tekemään erilaisia palvelimia kuka milläkin tyylillä kuvien selaamisen helpottamiseksi. Nyt niissä on kuitenkin semmoinen ongelma, että jos sä oot vaikka Burrelin käyttäjä ja sulla on Burrel Plussa heidän tekemä sovellus, niin sä et oikein voi siihen mitään muun merkkikameraa laittaa, eli sä periaatteessa sitoudut siihen yhteen kameramerkkiin. Nyt on kuitenkin Suomessa kehitetty uusi selainpohjainen palvelin, joka on tehty riistakameran kuvien selaamisen helpottamiseksi höystettynä monilla erilaisilla mukavilla lisävarusteilla. Kyseessä on suomalainen cmake.com-palvelu, joka tarjoaa riistakamerakuvien selaamisen helpottamiseen luodun gallerian. Cmake sä pystyt liittämään kamerat lähes merkistä riippumatta. Ainut kriteeri on, että kamera pystyy lähettämään kuvat sun sähköpostiin. Ja sieltä sitten sähköposti välittää ne tänne Cmaken palveluun. Cmakessa on lisäksi monenlaisia erilaisia työkaluja. Pystyt vertaamaan 2 eri kuvaa semmoisella työkalulla. Eli jos on vähän epäselvyyttä, että onko tässä kuvassa jotain vai ei, niin voit verrata edelliseen ja etsiä epäkohdat. Lisäksi muun muassa pystyt sorttaamaan kuvia sieltä erilaisilla filttereillä, että sä haluat pelkät kuvat pelkästään tietystä kamerasta tietyltä ruokintapaikalta. Sä voit etsiä sieltä tilastograafia, etsiä mihin aikaan on eniten ollut ruokinnalla liikettä esimerkiksi. Samoin erilaisia laitteita, käytännössä kaikki, millä sä pääset internettiin, niin kaikilla näillä sä voit kuvat Cmakesta sekata. Eli itsekin tulee käytettyä pääasiassa tiettyä älypuhelimella, kun se nyt on aina mukana, mutta lisäksi tietokoneella ja älytelevisiolla myöskin. Se on hyvinkin yksinkertainen, simppeli alusta. Sä et siihen mitään taikurin taitoja tarvii, että sitä osaat käyttää, niin se on ihan näppärä vaikka aamulla sohvaa röhnöttää ja katsoa siitä, mitä yöllä on käynyt kameroissa samalla kun hroppii aamukahveet lärviin. Sen pidemmittä puheitta, niin lähdetään katsoa, millainen homma tämä Cmake ottaa käyttöön. Saattaa näyttää alkuun vähän monimutkaiselta, mutta tosiaan mennään pala kerrallaan, niin kaikki siitä varmasti suoriutuu ja tosiaan kannattaa muistaa, että kun tämän kerran tekee, niin sen jälkeen ne toimii käytännössä ikuisesti, eli sun ei tarvitse niitä todellakaan monta kertaa sinne yhdistää, vaan kerta riittää ja sen jälkeen ei muuta kuin nauttia kyydistä. Mennään katsomaan.
tosiaan ensi hätään näyttää monimutkaiselta, mutta sitä se ei oo. Pala kerrallaan, vaikka tämän videon avulla kun tekee, niin varmasti onnistuu. Mikä parasta, niin C-Make pystyy nyt ilmaiseksi testaamaan tämän vuoden elokuuhun asti, eli palvelun käyttö ei maksa mitään. Voit kesäksi virittää kamerat nuolukiville ja testata palvelua kaikessa rauhassa. Lupaan, ette tuu pettymään. Elokuun jälkeen palvelun hinnasto perustuu siihen, että kuinka paljon kuvia sä haluat säilyttää palveluun. Eli käytännössä pystyt vähän senkin mukaan valitteet, kuinka monta ristakameraa sulla on käytössä ja kuinka aktiivisilla paikoilla ne on. Itse on nyt muutaman kuukauden ajan, käytännössä viimeisen metsästyskauden ajan palvelua käyttänyt ja ei ole tarvinnut pettyä. Paluuta vanhaan ei oo. Kiitoksia kun katsoit videon. Toivottavasti pääset testailemaan ja tykkäät C-Makesta, itse ainakin. Ja ei muuta kuin antoisia katseluhetki. Kiitos!